Arvaa, mitä täällä on. Arvaaksä, missä mä oon? Mä oon Pytingin vintillä. Opintiellä. Kaikkea kivaa koulusta. Tässä on kartta ja me varmaan ollaan niinku jossain ihan täällä. Jossain niinku täällä me ollaan varmaan. Tai sitten en mä tiedä. On tärkeetä, että lapsi pääsee kouluun. Ja hönö pääsee kouluun. Että oppii lukemaan ja tietää, että missä sitä oikein niinku asuu. Vai asuuko sitä yhtään missään?